Henri Mustonen, 26 vuotta, Rukatunturilta ja yrittäjä. Stella Polaris Adventures tosiaan ja tehdään koskenlaskua, moottorikelkkovuokrausta, ohjelmapalveluita. Mehän lasketaan koskea siinä Kitkajoella, siellä on todella laaja valikoima erilaisia koskia kaiken tasoisille ihmisille. Sieltä löytyy. No, kaikki kosket on luokiteltu luokasta ykkösestä kutoseen, eli ykkönen on helppo, kakkonen on kaksi kertaa niin hankala kuin ykkönen ja kolmonen on kaksi kertaa niin hankala kuin kakkonen. Eli aina tuplaantuu se vaikeusaste, kun noustaa siinä luokassa ylöspäin. Kuusamosta löytyy ihan kaikkea ykkösestä kutoseen ja kyllä niitä on kymmeniä, että meillä on siinä Oulankajoella Kiutakengäs ja sitten on Kitkajoella lukuisia koskia. Kuusinkia pääsee laskemaan tulvaa aikana ja sitten meillä on näitä pienempiä jokia, mitkä virtaa siinä, yhdistyy näihin. Eli villireittihan on parasta, mitä voi tehdä kumikengät jalassa ja siellä on isoja koskia, kolme kappaletta. Siellä on Niskakoski, kakkosluokkaa, Myllykoski, kolmosluokka ja sitten Aallokkokoski, tämä pisin, 900 metriä pitkä, nelosluokan koski ja se on suurin, mitä Suomessa saa kaupallisesti laskea. Että siitä isompaan pitää mennä sitten omalla vastuulla, ilman kipparia. Samanlainen kuin kaikissa muissakin koskenlaskuretkissä on tämä koulutus ja varustus, eli kumikengät ja kypärä ja pelastusliivit, ne on pakolliset varusteet. Kylmimmällä säällä saa sitten sadeasu siihen päälle, ettei ihan kylmä tuu siinä. Kesähelteillä mennään sitten sortsit jalassa. Villissä reitissä on ikäraja 18 vuotta, eli pitää olla aikuinen, että pääsee sinne. Se on säädetty sääntö siinä ja sehän sopii kaikille peruskuntoisille. Eli sieltä löytyy, koskenlasku ei itsessään vaadi juurikaan sitä kuntoa, mutta sieltä löytyy aika paljon rappusia. Sitten meidän pitää kiertää se jyräävän vesiputous, niin siellä on rappuset ylös ja siellä on rappuset alas. Ja sitten tuolla vattumutkassa taas on 300 rappusta, niin lähinnä se rappusien nouseminen siellä. Että se itse koskenlasku ei ole niin rankkaa kuin se rappusien nouseminen.